etsitään. Timantinsa saa, kaiken jos se jää. Aina muista työnne arvokkaan. Onneksi olkoon, sinulla on syntymäpäivät juhannuksena. No kiitos, se oli ja se oli 19. päivä, mutta... Voi sanoa, että olet juhannuksen lapsi. Kyllä, täydellinen sellainen. Onko valo yksi sun energian lähde? On. Mä rakastan valoa ja mä oon aina se kaikissa haastattelussa kertonut, että mulla on kotona täydet valot päällä. Nyt tietysti vähän ehkä niin paljon, koska pitää vaan energiasäästöä olemassa, mutta mä tykkään valoissa olla. Mä en ole mikään pimeydessä eläjä. Pahastitko sua... Sanotaan Suomen virallinen fest lady. Niinkö sanotaan vai? Näin sanotaan. Onko? Kyllä vain. Ihanaa. Silloin kun sä lauloit Perhosta, niin ajattelitko, että sä olet kuumin nimi juhannuksena? Haluttu kaikille festareille? No en todellakaan. Että silloin kun tää alkoi tää 5 vuotta sitten, tää tämmönen festari juttu mun kohdalla, niin kyllä se kaikki mitä on tullut, niin on ollut kyllä niin plussaa ja niin ihmeellistä ja uutta. Ja että saa kokea niin tällaiset jutut vielä näin pitkän uran jälkeen. Varmaan jokainen ottaisi sen kyllä myöskin. Jännittikö sua ensimmäisen kerran backstakeilla ennen lavalle menoa rockikeikalla? Jännitti. Mm. Jännitti tietenkin mennä siihen lavalle myöskin, vaikka mun hieno bändi ja se on mun tuki ja turva ja ollut saakka. Niin kyllähän mua tietysti hirveästi jännitti, mitä mut otetaan vastaan, kun otetaanko buuaamaan, heittelee jotain. Että näin vastaan sanon, oli yhtä ilotulisesta kaikki näin. On tää kyllä ihanaa. Ja sinusta tykkää naiset, miehet, nuoret, vanhat, kaiken ikäiset, niin ja sä jaksat aina olla energinen ja rakastat yleisöäsi. Kiitos siitä. Joo, kiitos ihmisille, että ne jaksaa kuunnella mun musa. Että kyllä mähän olen niin yleisön palveluksessa ja niiden yleisön omistuksessa sillä hetkellä, kun mä oon lavalla. Mm. Että se vaan on niin, että siellä sinne ei parane mennä ylpeilin eikä diivailin eikä kukkoilemaan. Siellä ollaan niin kuin tehdään töitä ja viihdytetään ihmisiä ja se on mun työ. Haluaisitko sä antaa tai jaksisitko antaa jonkun ohjeen näille nuorille, jotka aloittavat uransa? Että harvat pystyy siihen, mitä sinä olet pystynyt. Että mikä on se asia? No kyllä mä vastaan, tavallaan se kunnianhimo täytyy olla tässä työssä ja se uusiutuminen on yksi kanssa, että pitää niin kuin uusiutua jollain tavalla tai toisella, joku ulkoisesti tai musiikillisesti ja olla valppaana koko ajan ja pitää hyvää bändiä, jos on mahdollisuus, että bändit on se tuki kuitenkin, että se pitää olla aina hyvä, perfekt. Eli sinun nöyryys on siinäkin, että arvostat myös muita ammattilaisia ja sitä taustatiimiä, joka sulla on. Siis ilman tällaista 9 miehen bändiä, mä en olisi näillä festareilla 5. kesää, en taatusta, jos mulla olisi tällaisia Suomen huippumuusikot. Ja nyt kun on juhannus, niin olet sä tehnyt koskaan juhannustaikoja? Mä kerroin äsken sinulle tarina, että täällä oli Ville ja Ninni 2 vuotta sitten juhannuksena. Joo. Kuuntelivat muuten sun musaa. Okei. Okay. Kova äärisesti mökissänsä ja rakastuivat, ovat menneet kihloihin juuri tämän juhannuksen alla. Oletko sä tehnyt koskaan juhannustaikoja? Silloin tehtiin taikoja. En ole tehnyt. Mä usko ihan näihin juttuihin. Enkä mä ole koskaan kerinnyt, kun mä oon aina kukkapelun ohi 7 kasvia ja tyynyllä. Niin ne on aina niin kiire keikalla, että ei ehtinyt pysähtyä. Mennen tullen. Yksi kysymys vielä, sitä on kovasti odotettu, koska nähtäisiin Paula Koivuniemen teatterissa, jossakin musikaalissa. Kiinnostaako sua? Kiinnostaa mua, mutta sitten kun sen aika on, että nyt on aika tehdä tällaisia juttuja ja sitten se teatteriin meneminen, siellä vie taas oman aikansa ja tosi paljon aikaa vaatii harjoitukset ja sitten se teatterin juttu kokonaisuudessaan, että mä uskon, että sen aika tulee sitten joskus, mutta nyt tää on niin mukavaa, että mä en halua tätä jotain helposti jättää. Ja kuulostaa hyvällä meille kuulijoille. Kiitos Paula ja ihaninta kesää ikinä sinulle. Kiitos samoin sulle ja kaikille kuulijoille. Kiitos.